oli se onni, että vaalit tuli. Ei olisi jaksanut yhtään enää vaalikahvia juoda eikä yhtään kettukarkkia enää syödä. Mutta aivan aluksi haluan kiittää kaikkia, jotka ovat kokoomusta äänestäneet ja meidän hyvien ehdokkaiden puolesta vaalityötä tehneet. Kokoomuksen tulos oli hyvä. Me saimme yhden lisäpaikan ja olemme nyt koko Suomen puolue, kun Lapista Heikki Autto. Sen sijaan Kepu ei saanut Helsingistä yhtään kansanedustajaa, joten ei voi sanoa, että ne olisivat koko Suomen puolue. Voitimme myös selvästi gallupit. Tiedättekö muuten, mitä Antti Rinne sanoi Sipilälle ja Orpolle siinä vaiheessa, kun tuli vika Ylen gallupi, joka näytti kaikille huonoa? No hän sanoi, että meillä taitaa olla sama suunta. No, nyt vaalien jälkeen on sitten hallitusneuvottelujen aika. Kepu antoi tiistaina sellaisen julkilausuman, josta Erkkikään ei ota selvää, että onko ne hallitukseen menossa vai opposition menossa. Siitä pitää sanoa vaan se, että jos Kepu haluaa demareiden kanssa hallitukseen ja jos demarit haluaa Kepun kanssa hallitukseen, niin totta kai ne saavat toisensa. Mitä kokoomukseen tulee, niin meidän käsitys on aika selvä. Me olemme valmiita osallistumaan hallitusneuvotteluihin, mutta emme tietystikään lähde hallitukseen hinnalla millä hyvänsä. On selvää, että jotta me lähtisimme mukaan, niin silloin pitää hallituksesta löytyä yhteinen realistinen käsitys Suomen talouden tilasta. Suomeksi sanottuna, emme lähde hallitukseen Antti Rinteen hulvattomien lupausten takumieheksi. Me lähdemme sellaiseen hallitukseen, joka aidosti tekee työtä työnteon ja yrittäjyyden puolesta, ei lähde hirmuisiin veronkiristyksiin eikä lähde hirmuiseen lisävelan ottamiseen. Miksi työnteon ja yrittäjyyden puolesta? No siksi, että vain työnteolla ja yrittäjyydellä syntyy se taloudellinen kasvu, syntyy se kakku, jota sitten voidaan lisää jakaa hyviin kohteisiin. Ja mihin kohteisiin? Kokoomuksen mielestä on tärkeää, että me panostamme palveluihin, eli esimerkiksi koulutukseen. Me panostamme myös sairaanhoitoon, vanhustenhoitoon ja varhaiskasvatukseen. Siis mieluummin palveluihin kuin tulonsiirtoihin. Meiltä kovasti tivataan, että mitä ne ovat ne meidän kynnyskysymykset. No, minun mielestäni on selvää, että kokoomus ei lähde sellaiseen hallitukseen, joka rupeaa tekemään vastuutonta talouspolitiikkaa, eli suomeksi sanottuna jakamaan enemmän kuin tienaa. Minun mielestäni on myös selvää, että me emme lähde kiristämään tavallisten palkansaajien ja eläkkeensaajien verotusta. Päinvastoin verotuksen painopistettä on siirrettävä työnteon ja eläkkeiden verottamisesta haittojen, päästöjen ja kulutuksen verottamiseen. Ja mitä näihin paljon esillä olleisiin substanssikysymyksiin tulee, niin minun mielestäni on myös selvää, että kokoomus ei lähde hallitukseen, joka rakentaisi uuden maakuntahallinnon tänne kuntien ja valtion väliin. Näiltä pohjilta varmasti neuvotteluja käydään. Ei muuta tällä kertaa. Moi!